ja hän on ruuttavasti siellä niitä. Tästä liikkeelle tuota. Kun me kauan se, kuuluu meille luo.
Markku Halvari Rovaniemeltä. Mistä tämä naapurivaralla kulkemisen hullutus sinun kohdalla alkoi? Mikä siinä oli sellainen laukkaiseva tekijä? Poikien kanssa sattumalta huomattiin lehdessä, aikakauslehdessä, naapurivaran ilmoitus. Silloinhan ei netti ollut niin paljon käytössä, niin päätettiin reippaasti lähteä tänne naapurivaaraan, kun ei ollut sillä koskaan vielä käynyt. Autolla ajotte tänne? Autolla ajettiin tänne. Missä te yövyitte? Muistaakseni oltiin Tikkasen matkustajakodissa tuolla Sotkan keskustassa. No. Kuka esiintyi silloin täällä? En jaksa kyllä muistaa sitä. Sehän oli tuo vanha puoli silloin vielä käytössä tuolla. Nykyään tämä pienempi lava oli niin kuin päällä vaan, niin siinä oli puupenkit tuolla toisella puolella ennen vanhaa vielä. Elettiin vuotta 1995. Joo, 1995. Ja sen jälkeen olet käynyt täällä myös silloin, kun ei tansseja pietty koronavuosina. Joo, mukavaa tämä niin kuin Vuokatin maisema ja Sotkamon maisemat on niin valtavan hienoa, että tänne on mukava tulla juhannuslomalla käymään. Yksinkönään nyt tulit tänne? Nyt tulin yksin käymään, mutta parhaimmillaan meitä on ollut täällä muistaakseni viisi samalla tanssimatkalla ollut täällä. No, kun vertaat niitä 90-luvun tansseja tämän iltana nähtyä ja kuultuu, niin huomasitko mitään eroja? Kyllä musta jotenkin tuntuu, että nämä naapurivaarat tanssit on yhtä vauhdikkaita aina, että niin taitavia tanssijoita täällä on ja väkeä on paljon. Ja nykyään kun tuo uusi puoli on valmistunut, niin siellä on yksi Suomen parhaimpia tanssilattioita kyllä. Tuletko ensi juhannuksena tänne? Joo, kyllä olisi tarkoitus tulla ja tulen varmaan käymään aikaisemminkin täällä. Että olen käynyt monta kertaa niin kuin vuoden aikaa, että en pelkästään juhannuksia. No, kiitos ja tervetuloa. Kiitos.